Viisi viikkoa! Suoma! Sama päivä on, mä tyttöjä katselen vaan. Ja en työdä ees aattelekaan. Nyt on päivä on, ja elellä moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Saatatte ehkä ihmetellä, miksi täällä ei ole tänään Ara. No, mä kerron teille. Ara on armeijassa, jos ette vielä tiennyt. Ja Ara on ollut nyt 5 viikkoa kiinni. Mut tänään on se päivä, kun Ara pääsee lomille. Joten lähdetään nyt heti hakemaan Arttu Parolas pois. Let's go! Nyt on tosiaan saavuttu Parolaan. Voisin mennä tuohon uloskytikselle, että koska ne alkaa talsia tuolta tuota tietä pitkin. Ja... mä voin uskoa tätä. 5 viikkoa! Kiva. Moro, moro. 5 viikkoa! 5 viikkoa kiinni! Nyt se on ohi, mä voin uskoa tätä. Loma! Mä en käynyt 5 viikkoa edes uimassa, joten arvaatteko mihin mä menen ihan ekana nyt kauko loma. Suoraan lähimpään maa-uimalaa. Mä laitan jalkaan puolustusvoimien viralliset uimahousut, eli sähkön siniset, tietää, kohta näette. Ja mä menen hyppään kartsan. Ihan ekana. Siis mä sanon, että tuntuu ihan uskomattomalta olla Prismassa, kun ei ollut missään sivistyksen parissa 5 viikkoa. Ja mä en syönyt jäätelöä viiteen viikkoon. Jos olette katsonut mun snappeja, tiedätte paljon mä syönyt karkkia. Jäätelöä en syönyt, joten nata heti ensimmäisenä pakkoon. Nyt uimaan. Kyllä osaa puhuakaan enää. En osaa, siis kaikki on mennyt. Nyt uimaan. Let's go. Täällä ollaan Ahveniston maa uimalassa. Ja kohta lähdetään hyppiä. Saa nähdä osanko enää hyppiä, kun ei 5 viikkoa tehnyt oikeastaan mitään tollaista temppuiluun liittyvää, mutta kohta sen näkee. Ja varusmies alennus, sitä ei saa unohtaa. Miten voi olla näin kannattainen näköinen äijä? Varusmies uimaan. Kiitos. No niin, nyt ollaan päästy maa-uimalaan. Jalassa on valtion viralliset sähkön siniset. Ja nyt lähdetään hyppää 5 viikon jälkeen. Katsotaan mitä lähtee, mutta pakkohan nää sähkön siniset on testaa nyt kun armeijassa kerran ollaan. Niin lähdetään kattoo. Let's go. Jeno! Jeno uinu 5 viikkoa! Nyt kun on se pakollinen hyppy vedetty sähkön sinisissä, niin eikä laita vähän shortsia jalkaa. Shout out Sick by Kim. Uudet shortsit, kiitos paljon, nähä sairaan leijat. Eiköhän laita testiin nääkin. Noi. Mä liukku. Nice, nice. Perässä vai? Joo. No, ok. Let's go. Oh. Mun eteni toi, nyt oma päivä on. Mä tyttöjä katselen vaan. Ja en työtä ees aattelekaan. Nyt oma päivä on. Ja elellä herroiksi voi. Kun niin kutsuvasti musiikki soi. Aika hyvä, poika alkaa oppii. Hyvä. Mitä täältäkin hyvää? Niin kuin varmaan huomasitte, hypyt ei ollut ihan tatsissa, mutta ehkä se on ihan ymmärrettävä. Tuntuu ihan sika hyvältä. Ja nyt lähdetään Tampereelle Kaijakoon keikalle. Nina soitti äsken ihan spontaanisti, niin lähdetään katsoa mikä homma. Pitkään aikaan ei tullut videoita, syy on se, että mä armeijassa, mutta nyt lomalla mä kuitenkin kuvaa. Tässä tulee tämmönen ihan niinku rehellinen vlogivideo, että tähän tulee vaan kaikkea settiä, mitä tapahtuu. Ja katsotaan mitä tapahtuu, mutta nyt lähdetään Tampereelle. Let's go. Ikävä on ollut! Ihana saada sut takas kotiin. Ai. Mä oon vähän konahtanut. Kuka se siellä on? Nino Liini. Hei! Pitkästä aikaa. Yhtä äkkiä päädyttiin festareille suoraan armeijasta. Laukaus! Kiitos! Hyvää huomenta! Voin sanoa, että tuntuu ihan pikkasen hyvältä herätä täällä omasta sängystä ja pistää omat vaatteet päälle. Laitetaan vielä kynnetkin minttiin. Kaikenlaista kivaa tulee varmasti tapahtua lomalla, joten kannattaa jatkaa video loppuun asti. Yeah. Nyt on kynnet valmiina. Ai että nää on hienot. Mä kyllä tykkään. Tää jakaa aika paljon mielipiteitä tää, että mä käytän kynsilakkoja, mutta itse tykkään, niin eikö se ole tärkeintä, että itse tykkään. Kommentoi vaikka, että natsaaks kynsilakat vai ei. Ihan niinku mielenkiinnosta, koska se jakaa niin paljon mielipiteitä. Jotkut vihaa, jotkut tykkää, niin kommentoi natsaako, ei natsaa. Onks niinku fresh vai ei oo fresh. Mulla on Tampereen maa-uimalla. Ai että! Moro, yksi nuori tekijä pitkästä aikaa maa-uimalassa. Kiitos. Ai että, kova. Haluatko säkin? Joo. Yeah.
se laskettiin. Mä vedin jo 30 ja nyt vasta alettiin kuvaa. Sit mä näyttää niin väsyneen. Nyt on lämpö päällä, niin kai se on pakko mennä hyppää, kun ollaan kerran Kalevan maailmalassa rakkaassa. Kalevan maailmalassa. Yeah. Let's go! Eikö kerta? Tuplavoltti puolen kerta kympistä. Tää on niin ihanaa! Tilatko araa? Kiitos, kuulitte. Yeah. 50 000 tilaa täyteen, niin tulee hullu spesiaali video. Mä en tiedä vielä mikä. Laittakaa kommentteihin. 50 000 spessu video idea. No niin, oikein hyvää päivää. Se olisi kolmas lomapäivä. Täällä ollaan Helsingissä tänään Ninon kanssa. Mihin me ollaan menossa tänään? Podcastiin. Villit Ai, Pelleet, Mimit Body. Käykää kuuntelemassa. Tähän on meille pieni unelmien täyttymys, kun me ollaan aina meemailtu kaikki podcasteja Snapissa ja muualla, niin kuin olette ehkä huomannut, niin miltä Nina tuntuu päästä nyt vihdoin oikeeseen podcastiin? No, aika hauskaa. Pääsee vihdoin näkee, onks musta sitä radioääntä yep. yhtään vai ei. Käykää addia Snapissa, että Aaro Terno, sinne tulee aina meemi. Podcasteja tuolta Intistä, kaikki erilaisia aiheita. Minuutin podcasti, niin käykää äädään. Mutta nyt me mennään ihan ihka aitoon podcastiin. Jännittävää. Täällä ollaan, joo, täällä ollaan niinku ihan Helsingissä, niinku näkyy. Ja hei, kiitos paljon kaikille, kun kuuntelitte taas meitä ja me palataan taas ensi jakson parissa. Tää oli taas. Joo, sano vaan. Tää oli tosi kiva. Nyt niinku ihan oikeesti mä kuulen mun äänen täältä ja tää on niinku body ja muuta niin. Voi oikeesti olla, että me aloitetaan podcasti Ninonka. Kyllä tää oli sen verran hauskaa. No niin, Wellness Villit Mimmit podcasti. Se meni ihan hyvin. Tuli pientä podcast-intoa. Ehkä me aloitetaan tätä jotain podcastia. Ehkä. Nyt pistäkää kommentti, jos haluatte podcastia meiltä, koska kyllä me se tehdään, jos sitä toivotaan. Niin 100 kommenttia ainakin, että podcastia. Ehkä me tehdään. Nyt me ollaan matkalla, kun Helsingissä ollaan, niin totta kai. Stadikalle! Kolmas lomapäivä ja kolmas maa-uimala. Se on pakko tehdä. 3, 2, 1! Se on pakko! Kyllä musta tuntuu, että me ollaan molemmat vähän niinku eläkkeellä tällaisia suhteen. Okei, äsken podcastissa puhuttiinkin, että on niin ihanaa ja muuta. Jotenkin sattuu nykyään niin paljon. Mä en tiedä, onko se toi armeija vai mikä, mutta sattuu noin hyvin. Niin kyllä se on varmaan aika eläkkeellä. Sori ihmiset, mutta olis tää nyt tässä? Tää oli tässä. Oikein hyvää päivää, rakkaat ihmiset. Se on 4. lomapäivä ja mä voin uskoa, että mä oon ollut 5 viikkoa metässä. Ja 4. lomapäivä mä oon laittanut lomapuun päälle ja tullut metsään. Mä oon mennyt päästään ihan sekaisin tuolla armeijasta jotain. No ei vaan, täällä ollaan kuomassa Q&A-video armeijaan liittyen. Totta kai rekvisiitta pitää olla sen mukaista. Jos tykkään vielä katsoa tätä Q&A-videoa, sen pitäisi olla nyt jo ulkona, niin käy tosta tsekkaamaan. Se löytyy tosta, käy kattoo. Nyt aletaan kuvaa video. Se on moro. Tänään on perjantai, joten tänään on hyvä fiilis. Mä en nyt parin päivää nyt mitään kuvailu, koska ei tapahtunut rehellisesti vaan mitään hirveä ihmeellistä. Kyllä meille lähdettiin yhtäkkiä Williamin keikalle Helsinki ihan spontaanisti, vaikka satoja kaikkea. Ja se oli kyllä hauskaa, mutta ei tullut valitettavasti sielläkään kuvattua mitään. Mutta tänään mennään Ninon kanssa maistelemaan hedelmiä. Nino kuvaa siitä videosta. Pari hedelmää siitä. Joo. Tällaista ja on kurpitsa, on mitä? Porkkana. Kookos on kans kova. Ihan päärynä tää. Mä en päässyt tonne baariin äsken, mulla ei ollut lappu ja sotilaspassi ei käynyt. Shoutout Intti, shoutout Arra. Shoutout Intti, joo. Shoutout puolustusvoima. Tää on niin rehellinen äijä. Näitä Antso. Hei, äiti ei antanut lupaa. Näitä Joona. Ei mitään, uusi editti tulee pian. Stay tuned. Kuukauden päästä Lips. Eero Helppolainen saa kun taivolle tiputtaa Roodokset videoon. Mut tää on rehellinen vlogi. Ei editointi, ihan raaka tiekkä sisältöä. Ihan niinku ei mitään editointi. Just pian mennään saunomaan, ei sieltä tulee niinku seuraava klippi. Joo. Oikein hyvää päivää! Tänään mennään vähän skeittaamaan. Tänään mennään parturiin, laitetaan hiukset taas minttiä, kun mennään takaisin armeijaan. Mä muistan, kun joskus kesän alussa mä sanoin videolla, että tästä tulee joku kunnan skeittikesä, että nyt mä oon niinku skeittää ja muuta. Niin arvokkaa vaan, mä oon kertaa ollut sen jälkeen skeittaamassa, ehkä 3 kertaa. Jännittävää! Pressinpää hiusta taas, kelpaa mennä intiin läkki. Trick shot. Yeah. No niin, nyt ollaan tullut skeittoon 4 kuukauden tauon jälkeen. Katsotaan mitä lähtee taipuun, jännittää vähän. Ei! Vitsi! Skeittaaminen. Mä jätän tää jollekin muulle. Ei oo enää mun juttu. Ei oikein lähenä. Skeitislaa. Onneksi täältä löytyy tämmönen juttu kuitenkin täältä skeittipaikasta, niin tää ehkä vähän lähtee paremmin. Mä en vaan tiedä miten tää homma toimii. Kovat vauhdit vaan. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu tänään? Mennään kuruun. Morjesta. Mitäs tää? Kato, kuka sieltä tuli? Terve. Moro. Kuinka paljon se oli varoitusaikaa lähteä tänne?
ne reilu 2 tuntia. No reilu 2 tuntia, äijähän lähti tulee. Sen verran arvosta. Laitko sä niinku suoraan junalle, kun tuli viesti? Mä olin siinä salilla, laitoit viesti, mä katsoin, että okei, tässä on oikeesti 2 tuntia vartti varmaan aikaa. Katsoin, että juna lähtee just jos vartin päälle. Ai että. Sama tien Scootin kanssa siitä salilta. Ai että. Tossa on meininki. Tää ollaan pitkästä aikaa vanhas kunnon Kurun kanjonissa ja tänään olisi tarkoitus painaa taas 18. Tällainen kesän viimeinen hyppy. Arviointiveden lämpötilalla. Liian kylmä. Alle 10 mä luulen. Niin kylmä, et niin hyppää. Niin. Täällä on Daniel Ahola. Me oltiin Daniel Aholan kanssa hyppää kesän eka hyppy ja kyllä. Nyt ollaan hyppää myös kesän vika hyppy. Sitten sä ketään muut mukaan, sä ehkä Daniel. Niin. Silloin kun kukaan muu ei lähde, niin mä otan Danielle yhteyttä, että tänään mennään hyppää. Joka kerta on toiminut tähän mennessä. Siis Veetu tuli tänne äsken mestoille joku 5 sekuntia sitten. Se on jo tuolla menossa hyppää. Kaikki muut on kuumotellut täällä joku 1,5 tuntia. Tossa on niinku oikee meininki. Daniel Ahola, eka kartsa. Suoraan jostain kympistä. Et sä tässä niinku, et sä itse pahasti ainakaan satuta tässä? Joo, ei. Ja kylmä vesi on siitä hyvä, että se kipu ei oikeesti tunnu. Loppu tää jahminen. Se on pakko tehdä. Just näin. Hyvä Daniel! No niin. Oi, oi, oi! Sika hyvä! Täydellinen! Se oli siinä. Oliko approved by Arttu? Todellakin on. Sata prossaa. Okei, kartsa mitä mä ikinä nähnyt. Joo, niin oli. Toi oli sairas. Tosta mä sain rohkeutta mennä itekin tonne 18. Mä oisin varmaan kuukauden. Varmaan Suomen korkein 360 kartsa lähtee. 18 metriä 360 kartsa. Ehkä Suomen korkein 360 kartsa. Se on pakko tehdä. Vähän kyllä pelottaa, mutta ei pahaa. 3, 2, 1! Tää pakko! Tota! Ai vitsi, toi tuntuu hullu! Elämäni korkein freestyle kartsa. 80 metriä 360. Ehkä Suomen ennätys. En ole ihan varma, ne ei lähde lupailee. Tähän on ehkä hyvä lopettaa tää kesäkoulut ja palata armeijaan. Tuntuu hyvältä. Hyvä. Mitä päällä tapahtuu? Nää jätket ei hypännyt, niin ne keksii jotain ihan omaa settiä. Suomen isoin splash. Splash! Nyt! Splash! Noniin! Kauhea pamo! Sattuko ketään? Tervetuloa Santelin tempputuokio. Mä näytän yhden tempun, mitä mä osaan, muuta en osaa. Näytä se temppu. Miten se päättää kokeillaan ympäri? Mikä kautta? Wow! Viimeinen. Nyt alkaa valitettavasti lomalla ihan lopuillaan. Huomenna aamulla takaisin kasarmille, mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Tää oli varmaan randomin ja sekavin video, mitä mulla ikinä on ollut. Mä en kerinyt edes editoida tää kunnolla tai mitään, mutta kiitos, kun katsoit. Muista hei ottaa mun sosiaaliset mediat haltuun, jos haluat seuraa mun elämää armeijasta. Instagram Arttu Laitinen, muista seuraa Snapchat @arterno ja TikTok Arttu Olavi Laitinen. Ota nää haltuun, niin pystyt vähän edes perillä, mitä mun elämässä tapahtuu armeijassa. Nyt! Kiitos kun katsoit video, muista tilaa kanava. 50 000 tilaa täyteen koitetaan saada. Tykkää videosta. Nähdään ensi videossa varmaan sit kuukauden päästä valitettavasti taas, mutta nähdään silloin. Neitsi lähtee taas armeijaan. Se on moro.